Moro! Tervetuloa mun uuteen YouTube-videoon. Tää on nyt toinen video. Ja nyt tänään mulla on tarkoitus lähteä tekemään off-seasonin työntävä treeni. Eli mulla on nyt off-seasoniin mennyt tässä viikko. Nyt lähti just toinen viikko offiin. Ja nyt on niinku koeajettu tää treeniohjelma sisään. Ja ollut tosi hyvä treeniohjelma kyllä, niinku, että on toiminut tosi hyvin. Ja nyt tosiaan priorisoidaan jalkoja. Käsi pitäisi kans saada kasvaa. Niitä ei nyt silleen varsinaisesti priorisoida, mutta ne tulee kuitenkin pari kertaa viikossa tehtyä. Eiköhän niihin käsiäkin saa vähän massaa. Mutta katsotaan minkälaisia juomia mä juon treenin aikana. Ja nyt mulla tulee vähän kiire, niin en kerkeä tehdä kakkossafkaa, eli minkä yleensä syön ennen treeniä, niin otan sen nyt sit juomalla. Juoma, minkä juon ennen treeniä, mikä nyt niinku korvaa mun kakkosaterian, niin siihen laitetaan ensimmäisenä supermiiliä Supermassilta. Se onkin näköjään aika lopussa. No siitä tuli just 50 grammaa, mikä siihen olisi tullutkin. Sitten cream of ricea siihen. Semmonen 40 grammaa. Aika siisti sää täällä on, vaikka talvi tuleekin. Mutta aurinko paistaa, se lämmittää mieltä. Niin kertokaa, ootteko te enemmän talvi- vai kesäihmisiä? Itse on ihan ehdottomasti kesäihminen. Ja aina kun tää talvi tulee, niin mulla tulee vähän semmonen fiilis, että olisi niinku siistiä lähteä talveksi ainakin joksikin aikaa aina johonkin lämpimään. Ja aika useasti ne jollain reissulla käydäänkin, mutta silleen vähän pidemmäksi aikaa. Ei muuta kuin vetää Mersu kyytiin. Lähdetään salille kohti. Itse asiassa ekaan pitää käydä yhdellä kaverilla tekee yksi sähköhomma. Käydä vähän jeesaa sitä. Vaihtaa sille yksi termostaatti, mutta sitten sen jälkeen salilla nähdään siellä. Moi! Mä oon aina aloittanut treenin tollasella. Toi on niinku decline rintapunnerus, eli niinku alaviistopunnerus. Mutta mun mielestä siinä menee enemmänkin niinku silleen rintalihaksen suuntaisesti se, että siinä saa niinku koko rintalihakselle tosi hyvää supistuksen ja se on nimenomaan siinä supistusvaiheessa niin kuin kaikkein tehokkain se vastuskäyrä tuossa liikkeessä, niin tykkään tosi paljon aloittaa tolla, ei käy olkapäille, kun mullakin on dominoivat olkapäät, niin helposti olkapäät ottaa, jos on vähänkin yläviistoa. Et tämän jälkeen tehdään sitten vinopenkki, niin ei tavallaan olkapäät ole sit jo ihan loppu siinä vaiheessa, kun siirrytään siihen. Se tehdään kuitenkin aika raskain painoilla. Niin kuvataan tätä ainakin yksi setti. Mulla on tätä 5-8. En tiedä yhtään, en tehnyt viimeksi tätä. Nämä ekat setit tein tuossa suorassa, mutta se menee vähän yläviistoon, niin sitten viimeisen setin tässä, niin se tuntui tosi hyvältä. Niin kokeillaan nyt kaikki 3 tässä. 3 kertaa 5-8. Kokeillaan tällä ekaa 8. Siinä on nyt 50 per käsi, mikä tuleeko sillä minkä verran. Kutonen tuli vaan. Ja aika raskas oli. Tosi jännä juttu, että niinku on tehnyt Hammer Strengthin vinopenkkiä niinku yläviistoa, sit suoraan, mikä sekin snadisti yläviistoa. Ja nyt sitten
tein ekaksi liikkeeksi tää, mikä tavallaan alaviistoa, niin tää niinku on selvästi raskain näistä. Et noihin vinopenkkiin ja suoraan, niihin voi laittaa enemmän painoa kuin tähän, mikä on alaviistoa. Vaikka tää on mun mielestä aika suora tää liikerata tässä näin, mihin suuntaan se tavallaan punnerretaan. Tai semmonen aika optimaalinen niinku semmoselle niinku rehelliselle rintapunnerrukselle. Jotenkin tuntuu, että on tuossa loppusupistuksessa niin raskas, että niinku joutuu käyttämään pienempiä painoja kuin noissa. Joo, mulla on sen verran jo rintapumpistosta ekasta liikkeestä, että voi olla, että täällä tokalla tai tässä vinopenkistä, onko tässä nyt 80 jotain kiloa, en muista paljon tuo tanko oli, niin reilu 80 kiloa, niin luulen, että se riittää, kun tekee siististi, niin tohon et sais kasiin. Sitten yritetään samalla painolla tehdä vitoinen niin kuin toiseksi sarjaksi. Nyt katsotaan, tuleeko tälläkään kasiin. Ei tainnut tulla, en pysynyt edes laskuissa. Pitää katsoa videon paljon siinä oli. Tuli sille just kassein ja kokeillaan nyt sitten. Seuraava. Tää on tosi erikoinen liike. Tää on niinku pystypunnerus koneessa neutraalilla otteella. Mennään semmoseen niin eteen tonne istumaan kuin mahdollista. Ja niinku, vähän niinku oltais vinopenkissä ja sit punneretaan rinnalla se tonne suoraan ylös. Eli ei olkapäille pystypunnerusta, vaan neutraali ote ja rinnalle, ihan ylärintaa yritetään saada osumaan se. Niin kuvataan sitäkin yksi setti teille. Toisella koneen viimeis, niin en tiedä yhtään näitä painoja, mutta kokeillaan. Ei tullut kuin vitonen. Vähän käy tuohon oikeeseen olkapäähän. Mulla on vähän toi kiertäjä on reistaillut. Niin se joissain liikkeissä pikkasen tuntuu tossa olkapäässä. Mut siis ei sieltä mitään ole rikki, et se on vaan vähän liian rasittunut. Mut tän päivän jälkeen tulee pari lepopäivää ennen kuin pääsee taas treenaamaan, kun työt jatkuu.
ehkä sekin siitä sit vähän rauhoittuu ja saa palautua. Yes. Toi vähän kävi tosiaan tohon olkapäähän, niin kokeillaan toinen tässä samassa, mistä ei viimeistä tässä hoistin laitteessa. Tässä on aika erilainen näissä hoisteissa. Tää penkki liikkuu tavallaan sen liikkeen mukana ja sit sen lisäksi tuossa äskeisessä menee kädet yhteen tuolla ylhäällä tai niinku jonkun verran yhteen ja tässä ne menee vaan suoraan, pysty suoraan ylös, niin kokeillaan. Viimeistä äsken kyllä sai ihan hyvin sen tuntuun rinnassa, mutta kokeillaan jos tää vaikka rasittaisi vähän vähemmän olkapäätä. Vuoti tuohon painoakin jonkun verran niinku verrattu viime kertaa. Et tehdään vähän sellaista pumppailua, ettei tähdätä tässä mihinkään vitoseen, vaan ehkä lähemmäs 10. Nostaa penkki vähän ylemmäs, että saadaan vähän alemmas se liike. Tai niin pidempi liikerata. Ei tiedä. Kyllä se käy rintaa, mutta kyllä se vähän tuntuu olkapäissäkin. Ei nyt sattunut, mutta olkapäät ehkä vähän otti tuota liikettä. Viimeksi tuntui menevä tosi hyvin rinnalle, mutta tää on mullekin ihan uusi liike tässä ohjelmassa. En ole ikinä ennen tehnyt, niin pitää vielä vähän etsiä tuota tyyliä, miten se tehdään ja lähettää vaikka valmentajalle video. Nyt minun ihan lempi rintaliike, eli toi Fliessin ja punnerruksen yhdistelmä ristitaljassa. Ihan törkeä hyvä liike. Siinä saa sen vähän sitä voimaa siitä punneruksesta ja sit saa sen jäätävän supistuksen siitä, kun tekee sen Fliessin. Se loppusupistus ja punnerus yhdistetty. Täydellistä. Hullu pumppi tulee rintaan. Niitä oli 3 settiä noita Fliesseja. Sitten dippiin seuraavaksi. Viimeksi tullut 100 seisossa. Niin yritetään nyt 110, jos sais vitosen ees. Niin, mulla on silleen 4 settiä näitä. Niin pitäis saada ekalla 5 ja sit samalla painoa seuraavat 8. Niin yritetään täällä saada 5.
Ei tullut vitoista, 4. Mitä mä edes oikeesti sekoilin tossakin, kun siinä olisi pitänyt tulla ekalla 8, niin silloin sillä toisella olisi voinut tulla 5. Eli siinä oli aivan liikaa painoa, kun sillä olisi pitänyt saada 8 ja jotenkin ADHD. Niin tiputetaan nyt reilusta painoa ja yrittää saada sillä joku 6-8 tuolla toisella setillä. Otetaan siitä vaikka 20 pois painoa. Seiska tuli sillä. Niin. Se oli nyt niinku osu nappiin. Pitää ensi kerran kokeilla vaikka 95 se eka setti. Et jos sillä sais sen 8 ja sitten toinen setti samalla painolla ja sillä 5, niin se oli niinku tarkoitus tossa. Sitten vipareita 3 sarjaa koneessa. Edelleenkään täällä ei ole sitä hyvää konetta. Viimein tein eri koneessa, mutta tää on oikeastaan vähän samanlainen kone kuin se. Näitä 3 settiä. Ekaan tein viimein 70. Niin kokeillaan nyt vaikka sit sillä samalla. Tää laitetaan 75. Mä en tiedä oliko siinä 8 vai 9 vai mitä siinä oli.